Ennen kuin aloitamme, pyytäisin teiltä pienen asian. Pyrin kovasti saavuttamaan 1000 tilaajan rajapyykin. Se on minulle todella merkityksellinen luku. Painakaa tilauspainiketta, se on vain yksi klikkaus, mutta valtava motivaatio minulle tehdä seuraava video. Kiitos teille todella paljon. He olivat löytäneet hänen luunsa. Se oli suunnitelma. 4 päivää kielletyillä joutomailla. Ei vettä, ei pelastusmerkkejä, ei virallisia asiakirjoja. Aeteran imperiumin prinsessa Varasirin oli tarkoitus kadota hiljaa, pyyhkiytyä pois paitsi historiasta, myös itse muistista. Mutta 3. päivänä, kun hänen hengityksensä hidastui ja kaksoisauringot polttivat taivaan valkoiseksi, ihminen astui kanjoniin ja kaikki muuttui. Joutomaat eivät olleet luonnollisia. Ne oli suunniteltu. Kauan ennen kuin ihmiskunta astui galaktiseen politiikkaan, Etherian imperiumi oli käyttänyt ulkoisia alueita hallittuina kuolleina vyöhykkeinä, paikkoina ilman valvontaverkkoja, ilman hätämajakoita, ilman todistajia, alueita, joilla poliittisia ongelmia voitiin ratkaista ilman skandaalia. Jonah Hale ei tiennyt mitään siitä. Hän oli vain ihmisen rajaseudun vartija, entinen maan ilmastoinsinööri, joka oli jättänyt planeettakaupunkien mukavuuden kartoittaakseen epävakaita ekosysteemejä muukalaisrajamaailmoissa. Ihmiset olivat ansainneet oudon maineen vanhempien imperiumien keskuudessa. He olivat hauraita, lyhytikäisiä, uhkarohkeita, mutta he aina sopeutuivat. Jonah suoritti maaperän uudistumisen skannauksia, kun hänen kannettava anturinsa välähti jotain mahdotonta. Elämän merkki, heikko, hiipuva 3 kilometriä syvyydessä kanjonissa, joka oli virallisesti merkitty asumiskelvottomaksi. Hän epäröi vain sekunnin. Sitten hän juoksi. Kanjonin seinät väreilivät lämpöhäiriöstä. Terävä kivi leikkasi hänen saappaansa läpi, mutta hän jatkoi liikkumista. Kun hän löysi hänet, hän näytti vähemmän kuninkaalliselta ja enemmän rikkinäiseltä veistokselta, joka oli jätetty pölyyn. Hopeansininen iho oli halkeillut kuivumisen vuoksi. Herkät hermokuidut himmenivät hänen ohimoillaan. Hänen seremonialliset merkkinsä olivat palaneet pois, tarkoituksella poistettu. Hänet oli riisuttu identiteetistään, Jonah putosi hänen viereensä ja skannasi hänen elintoimintojaan. Kriittinen 4 päivää ilman nesteytystä, sisäisiä vaurioita, mikromurtumia pakotetun kuljetuksen iskusta. Joku ei ollut vain hylännyt häntä. He olivat laskeneet hänen kuolemansa. Hänen silmänsä avautuivat heikosti. Älä vie minua takaisin, hän kuiskasi. Ja hänen äänensä kantoi auktoriteettia jopa raunioissa. En ole täällä viedäkseni sinua minnekään, Jonah sanoi rauhallisesti samalla kun injektoi nesteytystä stabiloivia aineita. Olen täällä pitääkseni sinut elossa. Hänen silmänsä tarkentuivat hitaasti. Olet ihminen. Hänen äänensävyssään oli yllätystä. Kyllä. Heikko, melkein katkera hymy kosketti hänen huuliaan. He sanoivat, että ihmiset ovat arvaamattomia. Joskus se on hyödyllistä, Jonah vastasi. Hän pyörtyi uudelleen. 12 tunnin ajan Jonah taisteli itse luontoa vastaan. Hän rakensi lämpöesteen hätäfolliosta, eristi jäljellä olevan veden mineraalipesäkkeistä, korjasi hänen solukuivumistaan käyttämällä kenttämed-protokollia, jotka oli sovitettu Marsin selviytymistutkimuksesta. Ihmistiede oli nuorta verrattuna galaktisiin imperiumeihin, mutta se oli itsepäistä ja luovaa. Kun hän lopulta stabiloitui, hän nosti hänet varovasti ja aloitti pitkän kävelyn takaisin hänen liikkuvaan leiriinsä. Hän tuli tajuihinsa yön aikana. Nimeni oli Varasirin, hän sanoi pehmeästi, keisari Kaleenin ensimmäinen tytär. Jonah pysähtyi. Se on raskas titteli, hän sanoi. Ei enää. Hän odotti. Hän jatkoi. Kerroin heille totuuden. Sanat olivat raskaita, laajentuminen tappaa meidät. Kulutamme tähtijärjestelmiä nopeammin kuin ne uusiutuvat. Venytämme laivastoamme ohuemmin joka syklissä. Taloutemme riippuu jatkuvasta valloituksesta. Kun laajentuminen pysähtyy, imperiumi romahtaa. Jonah kuunteli hiljaa. Ihmiset ymmärsivät sen matematiikan.
Maa oli melkein tuhonnut itsensä samalla tavalla vuosisatoja sitten. He kutsuivat sitä maanpetokseksi, hän sanoi, heikensin keisarillista luottamusta ja sen sijaan, ja että sä olisin korjannut ongelman, Jonah sanoi. He poistivat henkilön, joka osoitti siihen. Hän nyökkäsi hitaasti. He tarvitsivat kasvua, eivät totuutta. Hiljaisuus täytti kanjonin. Jonah sääteli hänen stabilointilaitteitaan. Olit oikeassa, hän sanoi. Hän katsoi häntä terävästi. Et ole nähnyt dataa. Minun ei tarvitse, Jonah vastasi. Ihmiset olivat jo suorittaneet sen kokeen. Se kiinnitti hänen huomionsa. Laji romahdit. Melkein, hän sanoi, osui seinään. Resurssien ehtyminen, ilmaston epävakaus, poliittinen kieltäytyminen, mutta muutimme. Miten? Hän hymyili hieman. Lopetimme teeskentelyn, että loputon kasvu oli mahdollista. Hän tuijotti häntä, kuin hän olisi juuri kuvannut taikuutta. Mikään imperiumi ei valitse supistumista, hän kuiskasi. Ihmiset tekivät, Jonah sanoi. Se oli sotkuista, tuskallista, mutta selvisimme. Ensimmäistä kertaa sen jälkeen, kun hän löysi hänet, hänen silmissään välähti jotain muuta kuin epätoivo. Toivo. 3 päivää myöhemmin he saavuttivat Jonahin liikkuvan tukikohdan. Salattuja ihmisten viestintäverkkoja oli hiljaisempia kuin keisarilliset järjestelmät, vähemmän näyttäviä, vaikeampia jäljittää. Hän lähetti suojatun viestin ihmisjärjestelmien koalition yhteyshenkilölle. Prioriteetti 1. Poliittinen turvapaikkahakemus, korkean profiilin, mahdolliset tähtien väliset seuraukset. Tuntien sisällä maa vastasi. Ei pelolla, vaan uteliaisuudella. Se oli ihmiskunnan vaarallisin piirre, uteliaisuus. Sillä välin koko Etherean imperiumissa hälytysjärjestelmät aktivoituivat. Prinsessan biometrinen allekirjoitus oli ilmestynyt uudelleen elossa ja sijainnut ihmisten suojelulla alueella. Keisarilliset neuvonantajat kokoontuivat holograafisten projektioiden ympärille. Ihmiset ovat primitiivisiä, yksi kenraali pilkkasi. He luovuttavat hänet ylläpitääkseen kauppasopimuksia. Mutta keisari ei näyttänyt vakuuttuneelta, koska ihmiset olivat uusia galaksissa, mutta he eivät olleet heikkoja. Maassa analyytikot tarkastelivat Aaran säilyneen datan fragmentteja, ja heidän johtopäätöksensä olivat kauhistuttavia. Hänen ennusteensa olivat oikeita. Ethere oli lähestymässä systeemistä romahdusta, ja kun suurvalta romahtaa, se ei putoa hiljaa, se räjähtää. Jonah seisoi lääketieteellisen kammion ulkopuolella, kun Velara kävi läpi edistynyttä hoitoa. Hän oli tarkoittanut elää hiljaa rajaseudulla. Sen sijaan hän oli pelastanut kipinän, joka saattoi sytyttää sodan tai estää sen. Kun hän ilmestyi, vahvempana mutta muuttuneena, ja hän katsoi häntä eri tavalla. Olisi voinut jättää signaalin huomiotta, hän sanoi. Kyllä. Miksi et tehnyt niin? Jonah mietti hetken. Koska ihmisillä on huono tapa, hän sanoi. Kun joku yrittää haudata totuuden, me kaivamme. Kaukana yläpuolella keisarilliset sota-alukset vaihtoivat kurssia. Ihmisdiplomaatit valmistelivat lausuntoja. Ja ensimmäistä kertaa vuosisatoihin Etherean imperiumi kohtasi jotain, mitä se ei ollut koskaan laskenut. Laji, joka oli jo selvinnyt omasta romahduksestaan ja oppinut siitä. Kyse ei ollut enää yhdestä karkotetusta prinsessasta. Kyse oli siitä, selviytyisikö totuus vallan yli, ja ihmiskunta oli juuri astunut yhtälöön. Etherean imperiumi ei julistanut sotaa, se julisti huolta. 3 päivää Valaran selviytymisen tultua tunnetuksi, laivasto ilmestyi ihmisten avaruuden reunalle. Ei hyökkäysmuodostelmassa, ei aseet ladattuna, vaan läsnä, hiljaa, tarkkaillen. Niin vanhat imperiumit painostivat. Maassa ihmisjärjestelmien koalitio kokoontui hätäistuntoon. Kenraalit, taloustieteilijät, ympäristötieteilijät, kulttuurihistorioitsijat, jopa siviili-insinöörit. Koska ihmiset eivät nähneet tätä vain sotilaallisena kysymyksenä, he näkivät kuvion. Vara seisoi heidän edessään, ei enää kuoleva maanpakolainen, vaan todistaja. Hänen hopeansininen ihonsa oli saanut värinsä takaisin.
Hänen ryhtinsä oli suora, mutta hänen silmissään oli petoksen paino. He eivät hyökkää heti, hän sanoi. He vaativat luovutusta, he kehystävät tämän häirintänä sisäisissä keisarillisissa asioissa. Ja jos kieltäydymme, kysyi johtaja Alvarez. Vara epäröi. He tekevät esimerkin. Hiljaisuus täytti kammion. Ja ihmiset olivat tutkineet galaktista historiaa huolellisesti ensikontaktin jälkeen. Jokainen suuri imperiumi seurasi samaa kaavaa: laajentuminen, kieltäytyminen, ylivoima, romahdus, väkivalta. Mutta ihmiset olivat erilaisia. He olivat romahtaneet ennen tähtien saavuttamista, ja he selvisivät. Jonah seisoi huoneen takaosassa. Hän ei ollut poliitikko, hän ei ollut sotilas. Hän oli vain mies, joka vastasi kuolevaan signaaliin. Mutta joskus historia kääntyy tavallisten ihmisten kohdalla. Johtaja Alvarez kääntyi analyytikoiden puoleen. Suorittakaa täyden spektrin simulaatio, jos imperiumi romahtaa 20 vuoden sisällä, mitä tapahtuu läheisille järjestelmille. Ennusteet syttyivät. Punaiset taloudelliset shokkiaallot, pakolaisliikkeet, sotilaallinen fragmentoituminen, lainsuojattomat laivastot myyvät aseita reunafaktioille, triljoonia vaikuttaa. Jos emme tee mitään, Alvarez sanoi hiljaa, perimme kaaoksen. Se oli hetki, jolloin ihmiskunta lakkasi ajattelemasta puolustuksellisesti ja alkoi ajatella strategisesti. Vara astui eteenpäin. En halunnut sotaa, hän sanoi. Halusin uudistusta. Ja voit edelleen, Alvarez vastasi. Hän räpäytti silmiään. En ole enää prinsessa. Ei, Alvarez myönsi. Olet jotain paljon vaarallisempaa. Velara näytti hämmentyneeltä. Vihjepuhuja, Jonah sanoi hiljaa. Tuntien sisällä ihmiset tekivät jotain, mitä imperiumi ei odottanut. He julkaisivat Varan täydelliset taloudelliset ennusteet julkisesti tähtien välisissä verkoissa. Ei syytöksenä, vaan datana selkeänä, todennettuna ihmisanalyytikoiden ristiin tarkistamana. He eivät loukanneet keisaria, he eivät uhanneet kostotoimia. He yksinkertaisesti kysyivät kysymyksen galaksin halki. Mitä tapahtuu? Kun suurvalta kieltäytyy valmistautumasta matematiikkaan, reaktio oli räjähdysmäinen. Pienemmät liittoutuneet lajit alkoivat tarkastella omia kauppariippuvuuksiaan. Neutraalit järjestelmät pyysivät läpinäkyvyysraportteja. Riippumattomat taloustieteilijät vahvistivat Varan löydökset. Ja jotain, mitä muinaiset imperiumit pelkäsivät enemmän kuin laivastoja, alkoi levitä. Spirlysi. Etherean keisari katseli datan leviävän julkisten kanavien kautta. Hänen neuvonantajansa vaativat välittömiä toimia. Iskekää maahan, yksi kenraali kehotti. Tehkää esimerkki. Mutta keisari epäröi, koska hyökkääminen nyt vahvistaisi ennusteet. Ja pahempaa, se todistaisi Varan oikeaksi. Sillä välin ihmiset eivät mobilisoituneet sotaan perinteisellä tavalla, he mobilisoivat ideoita. Maa lähetti avoimen ehdotuksen imperiumille, uudelleenjärjestelykehyksen, asteittaisen laajentumisen jäädyttämisen, resurssien uusiutuvien sopimusten, jaetun kestävyysteknologian, joka oli kehitetty maan oman kriisin jälkeen vuosisatoja sitten. He tarjosivat apua, eivät antautumista, eivät dominanssia, apua. Monet imperiumissa näkivät sen nöyryytyksenä, mutta toiset, ulkoalueiden kuvernöörit, budjettivajeita kasvavat talousministerit, näkivät jotain muuta. Pelastusrenkaan. Velara istui Jonahin kanssa heidän seuratakseen vastaussyötteitä. Haastatte imperiumia laskentataulukoilla, hän sanoi. Jonah hymyili hieman. Toimi meille. Te todella uudistitte sivilisaationne vapaaehtoisesti. Se ei ollut kaunista, hän myönsi. Oli mellakoita, poliittinen romahdus, energiapula, mutta kohtasimme sen. Muutimme kulutusmalleja, siirryimme kiertotalouteen ja vähensimme laajentumisen riippuvuutta. Vara tutki häntä huolellisesti. Lajinne on nuori, pitäisi olla kunnianhimoinen, aggressiivinen. Olemme, Jonah sanoi, mutta opimme, että rajaton kunnianhimo muuttuu itsemurhaksi. Koko imperiumissa muodostui murtuma.
Nuoret upseerit ja taloustieteilijät alkoivat jakaa ihmistutkimusta hiljaa, ulkojärjestelmät kyseenalaistivat laivastomenot, ja sitten tapahtui jotain, mitä kukaan ei ennustanut. Ethereal loikkasi, ei fyysisesti, vaan ideologisesti. Amiraali Sara totesi julkisesti, että imperiumin on tarkistettava kestävyysmittarinsa tai riskattava systeeminen romahdus. Hän viittasi varan analyysiin ja ihmisten vahvistukseen. Keisari kohtasi valinnan. Eskaloida tai sopeutua, keisarilliset laivastot liikkuivat lähemmäs ihmisten avaruutta. Aseet vielä kylminä, mutta jännitys nousi. Ja Maanin vastasi mobilisoimalla hyökkäysaluksia, vaan aktivoimalla puolustussatelliitteja, jotka toimivat uusiutuvalla tähtiytimeen perustuvalla teknologialla. Ei aggressiivinen, murtumaton. Sanaton viesti. Emme kumarrata, mutta emme etsi sotaa. Sitten tuli hetki, joka muutti kaiken. Suuri kaivosmaailma imperiumin sisällä koki katastrofaalisen infrastruktuurivian, joka vastasi täsmälleen varan ennuste ihmiskunta kuunteli. Ei siksi, että he olisivat meitä vahvempia, vaan siksi, että he olivat jo selvinneet siitä, mitä me kohtasimme. Keisarin ilme ei muuttunut. Mutta hänen takanaan ministerit kuiskivat kiireesti. Järjestelmät pettivät, laivastot olivat venyneet liian pitkälle, ylpeys oli kallista ja romahdus oli lähempänä kuin koskaan. Jonah katsoi hiljaa hänen vieressään. Tämä on hetki, hän sanoi hiljaa. Minkä puolesta, hän kysyi imperiumin päättää, haluaako se tulla muistetuksi voimakkaana vai viisaana. Hiljaisuus venyi tähtien välisillä kanavilla. Sitten hitaasti eterealainen keisari määräsi laivaston vetäytymisen ihmisten rajoilta ja valtuutti hätäyhteisneuvottelut. Se ei ollut antautumista, mutta se ei ollut myöskään dominanssia. Se oli jotain harvinaisempaa, tunnustusta. Ihmiskunta ei ollut ampunut laukaustakaan, ei ollut antanut uhkauksia, ei ollut esitellyt sotilaallista ylivoimaansa. He olivat tehneet jotain paljon vaarallisempaa. He olivat tarjonneet paremman polun. Ja nyt imperiumi seisoi risteyksessä. Sopeudu tai räjähtää. Mutta syvällä ulkoisissa järjestelmissä kaikki eivät olleet tyytyväisiä. Tietyt imperiumin sotapäälliköt näkivät uudistuksen heikkoutena. Ja jos imperiumi ei puolustaisi ylpeyttään, he tekisivät niin. Ja todellinen myrsky ei ollut vielä alkanut. Imperiumi suostui neuvottelemaan. Mutta imperiumi ei ollut enää yhtenäinen. Samalla kun keisari avasi neuvottelut, maan kanssa 3 ulkosektorin sotapäällikköä tekivät toisen päätöksen. Jos ydin ei suojelisi imperiumin dominanssia, he tekisivät niin. Amiraali Korvit Rautalipun laivastosta lähetti viestin sotilasverkoissa. Uudistus on antautumista. Yhteistyö on heikkoutta. Ihmiskunta manipuloi meitä datalla ja häpeällä. Muistutamme galaksia, miksi etherealainen imperiumi hallitsi vuosisatoja. Tuntien sisällä 400 sota-alusta rikkoi muodostelmansa ja karkasi. Heidän kohteensa ei ollut maa. Se oli yksi epävakaista kaivosjärjestelmistä, joka jo romahti. Jos he saisivat sen nopeasti haltuunsa, he voisivat todistaa, että laajentuminen toimi edelleen. Että he pakottaisivat imperiumin takaisin vanhalle polulle ja syyttäisivät katastrofista ihmisten väliintuloa. Maassa hälytys soi, ei siksi, että ihmisiä hyökättiin, vaan siksi, että ennusteet päivittyivät. Jos Korvin laivasto horjuttaisi tuota haurasta järjestelmää, romahdus kiihtyisi. Pakolaiset leviäisivät, toimitusketjut katkeaisivat, naapurialueet panikoisivat, sota leviäisi kuin tuli kuivassa ruohikossa. Vara katsoi uusia simulaatioita. Hän yrittää käynnistää laajentumisen uudelleen pelon avulla, hän sanoi hiljaa. Kyllä, johtaja Alvarez vastasi. Ja hän uskoo, että emme puutu alueemme ulkopuolelle. Jonah taittoi kätensä. Hän lyö vetoa, että ajattelemme kuin imperiumi. Alvarez kääntyi hänen puoleensa. Ja ajattelemmeko? Jonah pudisti päätään. Ei. Me ajattelemme selviytyjinä. Ihmiskunnan johto ei valmistellut hyökkäyslaivastoja. He tekivät jotain oudompaa. He aktivoivat Alios-verkon. Alios-verkko oli ihmiskunnan hiljainen mestariteos, ei ase, vaan vakauttaja.
Maan lähes romahduksen jälkeen vuosisatoja sitten ihmiset kehittivät planeetanlaajuisia adaptiivisia energiajärjestelmiä. Tekoälyllä hallitut verkot, jotka pystyivät jakamaan virtaa koko mantereelle sekunneissa. He skaalasivat sen avaruuteen. Alios pystyi kytkeytymään pettäviin infrastruktuureihin ja estämään väliaikaisesti kaskadikuoleman. Sitä ei ollut koskaan testattu vieraissa järjestelmissä. Tähän asti ihmisalukset hyppäsivät, ei taistelumuodostelmassa, vaan insinöörimuodostelmassa. Massiiviset alukset täynnä vakautusdronia, modulaarisia reaktoreita, ilmakehän korjausalustoja. Korvin laivasto saapui kaivosjärjestelmään ensin. He lähettivät miehitysjoukkoja, julistivat hätäsotilashallinnon, ja sitten infrastruktuuri petti odotettua nopeammin. Energiaverkot ylikuormittuivat, kiertorata-alustat horjuivat, siviiliasemat ajelehtivat. Korv tajusi liian myöhään. Järjestelmä oli jo ohittanut käännekohdan. Hänen valloituskohteensa oli kuoleva tähtijärjestelmä. Sitten ihmisalukset ilmestyivät. Ei ampuen, ei uhkaillen, vaan levittäytyen. Tuhannet pienet hopeiset dronit levisivät kuin valoaalto. Ne tarttuivat rikkoutuneisiin asemiin, vahvistivat pettäviä reaktoreita, ohjasivat plasmavirtoja. Korvet katsoi epäuskoisena. He puuttuvat Imperiumin alueelle. Yksi hänen upseereistaan huusi. Ei, Korvet sanoi hitaasti, he estävät romahduksen. Tuntien sisällä laskeva kierre hidastui. Ihmisinsinöörit työskentelivät rinta rinnan kauhistuneiden ethereal-teknikkojen kanssa. Kielimuurit eivät merkinneet mitään. Matematiikka oli universaalia. Vaara, lähetti suoraan Korvithille. Yritä todistaa, että laajentuminen on voimaa, hän sanoi rauhallisesti. Mutta saavuit aseiden kanssa, he saapuivat ratkaisujen kanssa. Korvan leukaperät kiristyivät. Heikennät meitä. Ei, hän vastasi. Sekoitat ylpeyden ja vallan. Käännekohta tuli, kun yksi Korvan omista risteilijöistä menetti kiertoradan vakauden epäonnistuvan järjestelmän ytimen gravitaatiovaihteluiden vuoksi. Ihmisten vakautusdronit ohjasivat energian virtausta pelastaakseen sen. He pelastivat vihollisaluksen epäröimättä. Korvet katsoi taktista näyttöä. Ihmiset olisivat voineet antaa se risteilijän pudota. He eivät tehneet niin, koska ihmiset eivät nähneet romahdusta voittona. He näkivät sen jätteenä koko galaksissa. Live-lähetykset levisivät. Ihmiset vakauttivat Imperiumin järjestelmiä. Ja ihmisinsinöörit vaaransivat henkensä pettävissä vieraissa reaktoreissa, ei valloittaen, korjaten. Takaisin Imperiumin pääkaupunkimaailmassa ministerit katsoivat hiljaa. Keisari puhui hiljaa. Tältä voima näyttää, ei dominanssi, vastuullisuus. Korvin laivasto murtui. Jotkut kapteenit kieltäytyivät ampumasta aluksia, jotka olivat juuri pelastaneet heidän miehistönsä. Toiset sammuttivat aseensa vapaaehtoisesti, koska jotain epämiellyttävää oli tapahtumassa. Tarina oli murtumassa. Vuosisatoja imperiumi uskoi vallan tarkoittavan laajentumista ja pelkoa, ja ihmiset osoittivat jotain muuta. Voima tarkoitti pidättäytymistä. Voima tarkoitti sopeutumista. Voima tarkoitti omien virheiden selviytymistä. Kun kaivosjärjestelmä lopulta vakautui riittävästi estämään täydellisen romahduksen, ihmisalukset eivät vaatineet aluetta, he eivät vaatineet veroa. He yksinkertaisesti lähettivät täydelliset korjaustiedot Imperiumin insinööreille ja astuivat taaksepäin. Korv avasi yksityisen kanavan Velaralle. Riskoit lajisi tunneiksi. Hän pudisti päätään hellästi. Ei, me estimme ketjureaktion, joka olisi vahingoittanut kaikkia. Korvith oli hiljaa pitkään. Lopulta hän antoi käskyn. Rautalipun laivasto, seisahtukaa. Koko galaksissa jotain hienovaraista, mutta syvällistä muuttui. Imperiumi oli kohdannut kapinaa ennen. Se oli murskannut erimielisyyden ennen, mutta se ei ollut koskaan kohdannut lajia, joka ratkaisi kriisinsä sen sijaan, että olisi hyödyntänyt sitä. Takaisin maassa juhlat olivat hiljaisia. Ihmiset ymmärsivät jotain tärkeää. Tämä ei ollut voitto. Tämä oli kumppanuus. Vara seisoi Jonahin vieressä, katsellen maan valtameriä kiertoradalta.
Muutit imperiumin suuntaa, hän sanoi hiljaa. Joona pudisti päätään. Ei, sinä muutit, me vain kuuntelimme. Hän katsoi alapuolella olevaa sinistä planeettaa. Lajisi ei pitäisi olla olemassa, hän sanoi mietteliäästi. Tilastollisesti sivilisaatiot romahtavat ennen kypsymistään. Joona hymyili. Voi, me romahdimme. Hän katsoi häntä, mutta me opimme. Se oli ero. Ihmiskunta ei ollut vahvin laji, ei vanhin, ei edistynein, mutta he olivat laji, joka kieltäytyi tuhlaamasta kriisiä. He muuttivat romahduksen opetussuunnitelmaksi. He muuttivat virheet järjestelmiksi. He muuttivat maanpaon vallankumoukseksi. Viikkoja myöhemmin eterealainen imperiumi allekirjoitti muodollisesti regeneratiivisen sopimuksen Human Systems Coalitionin kanssa. Laajentuminen jäätyi. Kestävyysmalleja otettiin käyttöön ja yhteistutkimus aloitettiin ja imperiumin historiassa ensimmäistä kertaa kasvu määriteltiin uudelleen ei valloituksena, vaan tasapainona. Varaa ei palautettu prinsessaksi. Hänet nimitettiin adaptiivisen politiikan suurlähettilääksi. Uusi rooli luotiin hänen vuokseen, ihmiskunnan vuoksi ja koska joskus universumin voimakkain asia ei ole laivasto. Se on laji, joka on tarpeeksi itsepäinen korjaamaan sen, mitä kaikki muut kutsuvat väistämättömäksi. Galaksi oppii jotain tällä syklillä. Ihmiset eivät voita tuhoamalla imperiumeja. He voittavat ylittämällä omat virheensä ja auttamalla sitten muita selviytymään niistä. Ja jossain Ethereal-arkistoissa häntä ei enää lueteltu pyyhkiytyneenä. Hänet lueteltiin oikeassa olleena, ja hänen tietuensa vieressä ilmestyi uusi merkintä. Ihmiskunnan tila, arvaamaton arvio, vaarallinen syy. Ja he ratkaisevat mahdottoman.